Tervehdys ja tervetuloa taas Vilin vastaanotolle. Tänään kokeillaan, tsekataan, testataan pitkästä aikaa Ripleyn jännittävä maailma. Ja meillä on Artistamaanilta saatiin pieni Ripley. Ja en ole sitä katsonut vielä, ja sain itse asiassa sen vasta äsken toimii, tai toivottavasti se toimii. No, mutta sain sen päällä ainakin. Niin kyseessä on matsin, ainakin jossain loppuvaiheella, tulee dogfightia. Pistetään, mennään eteenpäin. Noin. Siellä näkyy taas pitkästä aikaa opetella tätä käyttöä. En ole käyttänyt pitkään aikaa. Connectin. Piti lähtökohtaisesti. Tässä on aika hyvin. Pitkä matsi. Kelataan ainakin nää alut pois, missä saadaan vähän nopeampaa. Mitäs sitten? Default view. Siellä rupeaa jo tavaraa lentää. Tämä nyt tällä hetkellä näyttäisi mielenkiintoiselta. Kamera kulmalta. Siis tämä on aika vaikea ohjata sitten, kun rupeaa tapahtuu. Taas defaultti players view, miksi se no, anyway, katsotaan, että voi tapahtua. PF-109 olisi siinä. Arsi lähtee sitä kohti. Mä sanon, Beauty Fighteri. Toi iskerkisi tuosta alta. En ole itsekään pitkään aikaan pelannut näillä realistic battle, siis
realistikkia, e-realistikkia näillä vanhoilla koneilla, alemman reikin koneilla. Mä en kyllä saisi kyllä turpaani heti määrättyä mikään lentäjässä. Tää tietenkin vähän kestää pitempään nämä ottelut toivottavasti kuin mitä nämä meidän suikkariottelut, että eilenkin pelattiin tuolla Harrierilla. Siinä saattoi mennä 3-4 peliä putkeen, että ne kesti minuutin per peli. Hyvä, kun pääsin peissille ja ne pommitettiin sellaisia. Nämä on ainakin vihollista taivaalla. No niin, että tekemästä saa pointta, sain sen pois. C2-2 tulee kohti. Ei osunut ja... Nyt täytyy muistaa, että mä en välttämättä tiedä, kun he olet, että se... Mä en muista, että näkyykö tässä osumat vai ei. Kyllä pitäis lukua, että se osuu tullut hit. Pisteitä tuli ainakin, eli kyllä pisteiden näkyy osumat tossa. Eihän näkyy, joo. Nyt tuli tappo, yes, kill one. Tää on hyvän näköistä tää. Mä haluaisin jollain Mustangilla kokeilla tätä realistikkiä. Se voisi olla aika jees. Tässä saa jonkin aikaa lentää. Taitaa... Veikkaan, että Artsi lähtee hakemaan lisää patrulloita. Se tekee tästä matsista varmaan aika miellyttävällä ja huonolla tavalla. Hyvällä ja huonolla tavalla eli aika pitkään. Tämä voi ottaa ihan mikro lentämällä. Onneksi tässä on tää kelausmahdollisuus. No ei pitäis olla... Tuliko liian kovaa? Aa, väärä kenttä. No nyt löytyy oikein. Hyvännäköinen toi Artsin kone. Ei yhtään ole siivissä reikkiä eikä mitään, ettei ole osumia. Oho! Se oli kova jarrutus. Mä vaan, sori, pakko testata vähän, kokeile vaan. Tää on kyllä huono tää free-kamera. Mähän on jo ihan pihalla, että missä mä oon. Sitten back in action. Yksi killsi. Siinä on matkaa kyllä tälle taistelualueelle taas.
Vihollisia on 3 jäljellä. Aha, eikä se ole 2 artsilla, artsin puolella, artsi ja joku muu. Miten siinä niin kävi jossain vaiheessa? Ne tappo toisensa sillä välin, kun artsi oli ottamassa lisää patruunat. Joskus tehdä näitä oikein kunnolla lisää ja tehdä joku. Oho, siinä tulee jokainen Mihin se hävisi? Se tässä Ripleissä on hölmö, tai hölmö, mutta huono. Tässä pitäisi olla niin kuin semmoinen timescale, se pystyisi vetämään taaksepäinkin, niin vaikka tästä näin taaksepäin. Anyway, se jäi sanomatta. Jossain vaiheessa mä teen näitä kuppeja lisää, joko tämmösiä tai sitten semmoisia toisenlaisia. Mun pari vaihtoehtoa näyttää sitten ja keksitään jonkinnäköinen arvonta sitten ja arvotaan muutamat mukit. Näin me tehdään suunnitellaan tai toteutetaan se tuossa vuodenvaihteen jälkeen tai ensi vuoden puolella. Mut ei näin ennen joulua kerkiä, tulee vähän niin kuin joululahjana sitten jälkikäteen. Mä suunnittelen sitä, että mitä se voisi pitää sisällä ja mitä siihen tarvitsisi tehdä, mutta katsotaan se sitten. Mutta tällaisena pikku nopeana yllätyksenä. Mä ajattelin, että joku 10:lle. Niin sitten on niin kuin isompi mahdollisuus joku saada muki. Joku tämmöinen mä ajattelin, että voisi olla aika edes. Mä hion sitä vielä. Se sitten jossain vaiheessa julkistan enemmän, mutta kerron sitä lisää, mutta pohjaksi tämmöistä. Noniin. Artsi heitti ympäri. Niin vaikka oman aikakautensa huippu vehje toi BF-109 oli, niin kyllä pitäis pystyä mätsään sillä. Vahvit laskee alle 300. Pahasti pääsee nyt tuota kiertää. Sai käännettyä, jäi taakse. Nyt on vauhdit niin pienet, että jäi. Osumaan tulee. Sataseitsemänkymppiä vauhtia. Lähtee henki kohta. Artsi, ryhdistäydy. Nyt taitaa lähteä. Teki virhe, se veti alas. Vauhti arsi nostaa ylös, että se ouch. Nyt pääsee taakse. Nyt
tosta pääsis suoraan kääntään eteen. Eikö osunut? Ei osunut. Eikä kaukana ollut. Nyt osu. Pisteitä tuli ja sitten näkyi musta pölähdys. Ja siihen nyt pikkusen tuli vaurioita. Beauty Fighteriin. Nyt siitä äkkiä käydä perään. Vähän. Ainakin pojilla on hyvin korkeutta, ettei ihan heti tarvitse pelätä maata. Nice. Apua, osuuko? Osu. Missä se toinen kaveri on? Mikä se free look oli? Missä päin se on? Tuolla. Mitä mä nyt sekoilen taas tän kanssa? Sekoilen koko ajan. Se tippuu ainakin. Siellä jo Sir Corps. Sir Scorp. What an unfortunate end. Se on epic dogfight. Se oli ihan hieno epic dogfight. To say good sir. Se oli nätti. Noin, 2 kills. Hieno dogfight. Nyt jää enää sitten jäljelle se, että miten meidän artistamaanin käy. Jos tästä nyt kattelee. Artistani vastaa, I agree, it was an excellent fight, thank you sir. Se oli hieno matsi. Pääseekö kentällä liukuu? Mikäs meillä on muuten tilanne? Yksi vihollinen ja artista vaan molemmilla. Molemmilla koneet rikki. Saanko mä mappia näkyville sitten? On, sieltä toi yksi sininen. Toista punaista enää missään. Katsotaan vielä, missä saakka on. Tuo on kenttä, mutta tässäkin oli jotain kakkoskenttiä. Se ajoi se sininen vaan ohitte. Ei se halunnut jäädä tukeen.
taistelukaveri ja siellä se menee tuolla. Nyt kun on vaarassa siviili-ihmiset, ethän sitä nyt sinne voi laskeutua siihen. Hieno dogfight oli. Mahtavaa artistamaan. Täytyy itsekin kokeilla näitä jollain low-tierin koneilla näitä air realistic ja siinä tosiaan vaan niin kuin näette, niin siihen meidän minuutin peleihin, niin tuonne 25 minuutin peli, niin se on aika pitkä rupeuma. Mutta vaihtelua, sekin on ja hienoa hommaa. Hei, pitemmittä puhetta, kiitoksia ja toivottavasti tykkäsitte ja palataan taas, pian tulee lisää videoja ja muistakaa, että puhuin mukeista. Nähdään taas, se on moro!